Tästä olisi pistää vielä viimeisen video, eli täällä ollaan. Katsotaan tonka, Mukwali Cavern. Täytyy olla muuta kuin, että se vaan seisoo paikalla, kun hiippailee rottia ja susien ohi, niin se on kaikki siinä. Vähän niinku... Tää ei ottais niinku... Ai jumalauta. Onnistus vielä. Eikä susta sano edes rahaa. Vitun turha rotno. Mä voisin sinänsä ottaa sen nuolen ja jousen. Tää oli Windows Magic. Tää on tuosta 2 Formula Fox. Jaa. Tää on tuo. No vittu. Kun näette, että tossa on tuo satana näkymättömyyden merkki, niin telesuoraan, että se on sitten se. Moi. Tää oli isompi tää luolasto, mitä mä muistin. Näin, siinä. No voi vittu. Pannukaa vittu. Joo. Luomutan takas. Siltä sanon mitta. Nyt vaan juostaan pois. Mun on, että tai siis en muista ollenkaan, että täällä oli näin paljon niitä rotteja tämmösiä näin. Mä ajattelin, että mä olisin voinut ampua sen kaukaa, niin... Ei just tullut mitään tämmöstä ongelmaa. Mä olisin kaa vittu. Siis haskikaa vittu, rotat. Ette tee työ. Ette työ, rakkaat katsojat. Seuraava kohde on täällä. Drunken Dragonin. Tuttu paikka. Peldan Shrine. Täällä jossakin oli myös se quest, missä mä saan loputtoman lockpickin. Jos mä vaikka hypätään tuonne. Eli 4 minuuttia 15 sekkaa. Mulla oli assassinate ja sitten murha mun bountissani. Tuli sitten tuo vartija pysäyttämään, mutta mä sitten päätin maksaa se ja... Mä olin siis tossa... Noilla tallella tuolla. Tästä huomasin katsoa karttaa, niin täällä on yksi mun uhri. Elikkä se sinä on. Joku niin sanotaan muija. Vartija. Yes, is there something you need? You look like your mother. My mother? Who do you know her? She's such a sweet woman. I've been a terrible daughter, I'm afraid. I simply must visit more often.
Anyway, I have duties to tend to. If you see my mother, tell her I'll visit soon. I promise. Et pääse. You are busy. No jaakuhan tuo... No... Jumalauta! Takas tänne nyt, saatana! Nainen, häkki siitä. Vittu! Resist arrest. Oho. Miten se nyt sille? Paskaa, paskaa, paskaa. Seuraava uhri. Mun piti siis mennä tonne. No niin, tässä nyt ollaan. Nyt oli tää, että... No vittu. Tässä on tää... Tää sotilas ja se oli varmaan... Joo, se oli tämä näin, että todottu lähtee nukkumaan. Katso, että tuo ei katoa tänne päin. R-nappi. Olisiko se nyt nukkumassa? I feel an explosive power packy. Are you not feeling well? Hei, nyt se menee. Tässä kyylät. Mees pois. Noni. Feed. Ups. The law on my watch. Confiscating your stolen goods. Now pay your fine, or it's off to jail. Then pay. Jos sä välttämättä haluat kuolla, niin... Vai mitsikohan mulla oli save? No niin, tossa tietenkin. Seinä ammu. Piti se nyt vielä pistää tohon nuppe. Niin. Nyt ei ollut aikaa tehdä sitä hienompaa liikettä. Mä vaan ihmettelin, että miten tää tietää sen, että missä se seuraava death drop nopeute on, mutta nyt pistetään poikkea, jatketaan seuraavassa videossa.